Tultiin vähän retkeilemään koko porukka. Lähdettiin makkararilluuseen ja nyt tehdään tulet. Päästään rillailemaan. Niin, täällä on jotain fiksua porukkaa taas olla. En tiedä mitä helvetin räkänokkia täällä niinku pyörii, kun täydet tölkit jaksetaan kantaa mettää ja tyhjiä ei missään tapauksessa koti. Toivottavasti ei ole meidän seuran porukkaa. Siitä se lähtee pöhäjään. Uusi puhelin nyt käytös, niin en tiedä tuleeko erinäköistä videoa vai no. Mä tätä saa näköjään vauhdista pistettyä tätä zoomiikin. Siinä on juniori retkellä mukana. Rouva ja neiti lähti vähän katsoa, että näkyykö tuo kanttarelle ei yhtään tai mustikoita. Joo, ei mitään. Mä rupean kohentaa tulta niin sanotusti. Pistetään vesipannu pöhiseen, niin saadaan kahveet pöhäyttää. Vesisiä jo kiehuukin, niin otetaan pannu pois tuleltani. Siinä se on sit lämpimän jo vesi. Ei tarvi sit enää kun pistää vähän ton vielä uudestaan, kun tossa nyt hetki menee ennen kuin ollaan saatu syötyä. Siellä on vesipannu nyt ulilla ja hauskaa, että on kaiken näköisiä hienoja ypertaktisia reppuja suurin piirtein, mutta viime aikoina tuommoista halti vatoa 30 vai 35 litrainen reppu, niin sitä on kelkkaille tullut pidettyä selässä ja muutenkin niin semmoiseksi retkirepuksi muodostunut. Puukkoni mulla oli nyt tuo Cold Steel SRK. Tuo on kyllä kiva peli, että sillä pystyy vielä väistelemään. Mä oon siitä joskus jonkun videokin tehnyt. Sillä pystyy ihan veistelemään ja sitten sillä saa halkastua noita puita. Voi käyttää tarvittaessa vaikka tikapuun, kun lyö se oikein tarpeeksi tiukkaa puukylkeä kiinni. Niin hankala sitä sieltä sitten vähän saada pois, mutta hyvä peli. Ja sitten tää on joku ihan tämmönen halpis kipinä tikku. Tein sillä kydeksistä joskus tämmöisen kotelo tuohon kylkeen, niin siinä on valmis setti. Nykyään on tommonen, saatiin mökkinaapurilta tuolla pohjoisesta tommonen ja sit ostettiin jopa toinenkin. Tossa on kyllä jotain taikaa tossa termosellissä, että se kyllä pitää noit ötököit loitolla. Et ihan asia peli. Mut joo, semmoista ihan mukava päästä vähän. Tossa nyt sateli heti kun me tähän tultiin ja nyt se taukos onneksi se sade, mutta ihan mukava päästä vähän ulos. Muuten oltu sisällä koko päivä tänään. Niin se on tommonen setti. Tosta vielä kun pistää lenki ranteeseen, niin sillä on hyvä huito. Saa oksittua puita ja
niin päin pois. Joo, kai sitä täytyy ruveta valmistautua makkararillaukseen. Siellä yksi kaveri odottaa malttamattoman makkaraa, että saadaan kaikki grillattua. Kuola varmaan valuu jo. Jos ei sataisi, niin tämä olisi muuten märkää tämä heinikko.